Jepa jee, jatketaanpas hommia. Make pystyy eliminoimaan elämästä kaiken muun kuin kehorakennuksen. Se vaatii päätä ja harva siihen pystyy. Kummasti ne äijät turpoo Kuwaitissakin, kun menevät sinne ja elävät pelkälle kehorakennukselle. Toki jotkut siihenkin sanoo, että niillä on joku ihme, uusi roina siellä, mitä muut ei ole hokannut. En tiedä, onko siellä uutta roinaa keksitty, jotakin, ehkä helpompi saada jotain aineita, ja puhtaat aineet on varmasti, että siellä on hyvät linkit niin, mutta okei. Toi on varmaan tosiasia toikin, että se oksu, mä muistaakseni katsoin jonkun haastattelun, se oksugenin perustaja, vaan mikä hänelle seikki sen olikaan, niin sanoikin, että se ei salli mitään, että ne tekee mitään muuta, ne tyypit keskittyy siihen, niin kuin, mitä he käskee niiden tehdä, eli reenaamiseen. Eli kyllähän sillä nimenomaan eliminoidaan kaikki turha pois elämästä. Sinähän se Brandon Currykin meni 3 kuukautta erossa perheestä ja kaikesta siellä. Reenasi Arnold Classicia ja voitti. Arnold Classicia kehittynyt tosi paljon siellä, kun se on ollut. Mutta Brandon Curryn reeneissä on varmaan ollut muutenkin korjaamista, että se on kyllä mun mielestä ollut aika laiskanäköistä ennen se reeni. Eikä ole varmaan tehnyt asioita optimaalisesti, mitä sillä niin fysiikalla olisi voinut tehdä. Sitten genetiikasta vielä, kun on puhuttu paljon, niin kyllähän itsellä varmaan ainakin niin kuin, siinä mielessä genetiikka on niin hyvässä ja pahassa, että on ottanut hyviä aineita vastaan. Eli mullahan ei tarvitse odottaa, jos mä lähden pistää jotakin sutikkaa niin montaa viikkoa, että mä niin se alkaa, musta tuntuu, että mä ihan muutamissa päivissä huomaisin painon nousee kaikki. Et se on varmaan niin mun genetiikka, mutta toisaalta mun roppa ei kestä taas sit niitä aineita silleen, varsinkaan nappeja, niin oikeastaan ollenkaan. Ottaa vastaan kyllä hyvin niin varmasti aineita. Et siinä mielessä se genetiikka on kyllä ollut hyvä. Hyvä mulla. Joo, katsotaanpas mitäs täällä muuta. Mä varmaan vastasin tohonkin. Mikä oli niinku suurin syy tuohon uraan katkeamisen terveysongelmiin. Kyllä stimulantit varmaan esti nuo geenit muun muassa hässäkässä ja loukkaantumiset. Katsotaanpa seuraavalle sivulle. Olisi varmaan nämä kysymykset ottaa ainakin erikseen täältä. Ymmärrän, että et halua mitään, tämä on Immortal liittyy. Ymmärrän, että et halua mitään doping Q&A-videota, kysyisin silti, että koetko liiallisella dopingin käytöllä voi olla jopa haittaa kehitykselle. Monesti kuulee, että kovilla kuurilla henkilöt eivät pysty syömään kunnolla, nukkumaan kunnolla ja jopa aerobinen kunto menee niin huonoksi, että ei pystytä rappusia kävelemään sekä henkinen tasapaino vaakalaudalla. Koetko, että maltillisilla kuurilla pystytään maksimoimaan hyödyt ja minimoimaan haitat ja näin pystytään treenaamaan pidempään ja terveemmin ja loppujen lopuksi pääsemään pidemmälle? Olet myös puhunut, että natikkana kautta tauolla täytyy panostaa lajiin yhtä paljon kuin kuureilla. Onko tämä mielestäni suuri ongelma, että silloin kun ei vielä osata reenata ja syödä kunnolla, aletaan kuurittelemaan, niin kehitys jää vajaaksi? Tässä tuli monta hyvää kysymystä kautta pointtia. Eli jopa kehitystä liiallisella kuurituksella. Totta kai jos on niin veät silleen summan putikassa kaikkea. Ja sitten tullaan niihin geeneihin siinä, että sun roppa ei niin kuin kävisi tolle Dallas McGraverille, vaan mikä sit olikaan, nuori kaveri kuoli. Että jos sun niinku kolesterolisysteemit ja verisuoniston hommat niin ei ole geeniltään hyvät, niin kyllä siinä huonosti käy, kun vetää roppakaupalla sitä tavaraa. Että ne on äkkiä pumpun pääsuonet tukossa jne. Ja syöpiä voi tulla kaiken näköistä. Että se on se genetiikka tulee, ehkä tossa tulee niinku kans suuresti esille. Mielestäni just tossa se genetiikka, eli kuurittelussa, että niin kuin mä sanoin jo, toisin sanoen aikaisemmin, niin mä tiedän kaverit, jotka kuurittelu isoja määriä eikä ole kehittynyt ollenkaan ja toiset taas pienelläkin määrällä kehittyy. Että ja että ei ole pystynyt syömään. Mulla on itselle yksi napit justiin. Mun ei tarvitse alkaa ottaa vaikka 3 anavarinappia, niin mulla ruokahalut katoaa täysin vattaturpaan. Mä en voi syödä juuri mitään. Että
Mulla se vaikuttaa tosi paljon, että siksi mä en ole nappeja käyttänytkään ja myös maksa-arvojen takia en ole käyttänyt, että se vaikuttaa maksaa. Et kyllähän sillä voi niinku haittaa tehdä kehitykselle tavallaan juuri noiden takia, että jos et sä pysty syömään, varsinkin, niin ei se kehitys ole optimaalista. Että kyllä se voi minusta vetää överiksi tuon kuurittelunkin. Et siitä on enemmän haittaa kuin hyötyä. Tai ainakin se niinku saattaa lopettaa sun uran aikaisemmin, kun se menisi maltillisemmalla kuurituksella. Varsinkin jos ne geenit ei ole hyvät sisuskalussa JNE. Jo tää olet nyt puhunut, että natikkana taululla täytyy panostaa, niin toi on niinku äärettömän tärkeä asia. Että natikkana, silloin kun sä oot tauolla, että ne tulokset ei romaa, sun paino ei laske, sun fysiikka väkistäkin vähän pehmenee, se ei ole niin paineinen, mutta sillä ei mitään väliä. Reenat, sä sattuu ja lihakset on kipeä, tuntuu, että sä et palaudu, mutta silti sun pitää panostaa ja reenata ihan yhtä kovaa. Lähestulkoon ihan yhtä isolla painoilla. Niin kuin mä puhuin aiemmin, niin volyymia voit pikkusen tuoda alemmas, mutta tehoja ei yhtään alemmas. Volyymia ja frekvenssiä voidaan vähän muuttaa, mutta tehot pitää korkealta. Reenipainot pysyy, että se lihas pysyy siellä mahdollisimman paljon mukana. Koska ei ole mitään järkeä, että sä aina romahat johonkin pohjalle ja taas nousit siihen, missä olit. Niin, että sä kehity mihinkään sillä tavalla. Että sun pitää niin olla siellä ja taas sä nostat kuurilla tähän ja sitten sä pidät sen väkisen. Siinä ihan vähän voi ehkä laskea, mutta sitten taas kun sä kuurit, sä ammut niin portaan ylemmäs ja niin poispäin. Tuosta menee isolla harppauksella. Itsellä se oli aina hirveä harppaus, kun mä pystyin pitämään sen voimatus kaikki. Mä elin ihan täysin samanlain. Niin kuin kuurilla, kun ei kuurillakaan, kun mä en niin tehnyt mitään muuta kuin sitä hommaa. Niin kun mä sain piettyä, niin aina niin kovat voimatasot, sitten kun mä löin kuurin päälle, niin se oli raketin lailla aina ihan uudella tasolla. Samoin myös lihasmassa tuli sitä myötä, kun voimat kasvoi. Ne menee kuitenkin aika pitkälle käsikäisä, vaikka se ihan täysin niin ei live, mutta pitkälti mä oon sitä mieltä, mitä vahvempi sä oot, totta kai sä oot myös isompi. Että toi on äärimmäisen tärkeä asia, että reenataan myös tauolla todellakin kovaa ja syödään. Mä vein yhtä paljon ruokaa, en mä sitä ruokaakaan vähentänyt eikä mitään. Nukutaan ja syö ihan samalla ja reenataan lähestulkoon samalla lailla. Se vaatii päätä, mutta se on tosi tärkeä. Ja vielä omistautumista heitä muutamia esimerkkejä, niin kuin mitä mun reenikaverikin tuossa kirjoitti jossain vaiheessa, että se hyvin jos selittää, kun itsehän elät sitä asiaa, niin sä et silleen ajattele, sä vaan pyrit olemaan parempi joka päivä. Mä mietin 24/7, että miten mä voin kehittyä paremmin kehonrakenteella, miten mä voin olla isompi, mitä mä voin tehdä paremmin. Koko ajan mun ajot raksutti sitä asiaa pelkästään. Ja se sanoi, että perkele, kun ei ruokaa voi syödä normaalisti, piti syödä purra vähintään 20 kertaa. Muistaakseni se on 20 kertaa, mikä laskettu, se niin imeytyminen on parempaa silloin. Jokainen suupala piti purra tietty määrä, ennen kuin se nieloset sen. Että semmonenkin juttu. Samoin mulla on ollut kavereita, mutta kuin reenikaveri. Kaverit mä jätin, mutta silleen, että mulla ei ole mitään semmoisia ystäviä, joilla kenellä on käynyt tai kenellä on viettänyt aikaa, koska just sen takia, että niiden kaveritten kanssa, mä jätin sen 9. luokan jälkeen, ammattikoulun ekalla, jäi niin kuin ihan kaikki, kun mä alkoin tosissaan panostaa. Että kavereilla on pitänyt olla, niiden kanssa pitää tehdä normaalia asioita, kaikki tää on reeneistä pois. Jokainen niin kuin asia, mitä sä teet, niin kuin ylimääräinen asia, niin on sun reenistä pois, se on ihan faktavaa. Samoin olisi voinut tulla pimmottelemaan mun päikkäreenä, se oli ihan katastrofi jne. Niin mulle siitä lähti ollut yhtään semmoista niin kaveria, kenestä mä vietän aikaa. Ainoastaan reenikaverit, jotka on tullut salille silloin, kun mä oon käskenyt niin mun ehtojen mukaan aina menty. Koska mä oon sen päättänyt sillä se asia. Ne on tullut aika vähän, niitä on pysynyt mukana, että suurin osa on tippunut, jonkun aikaa reenannut mun kanssa, sitten ne on palannut aika äkkiä loppuun. Että hyvä kehitys ovat saaneet, mutta sitten ne on ratkennut rympää tai jotakin vastaavaa. Ennen kovin kauan. Jotkut pysy pitempään, jotkut vähemmän pitempään. Mutta hyviä reenikavereita on sattunut kohdalle, että se on mahtavaa ollut. Kiitos vaan kaikille. Lasselle ja Kennetille ja Vekelle ynnä muille kumppaneille. Ja, mitäs muuta? Okei, jatketaanpas täältä. Tuli taas jotain ihan muuta selittää. USA, söitkö paljon kasviksia parhaimpina podauspäivinä, kuinka tärkeänä pidät kasvisten syöntiä? Kyllähän on pyrkinyt jonkun verran syömään, niin kuin parsaa varsinkin, mutta kyllä sille osuus ei ollut mikään hirveän suuri, koska silloin kun sun pitää saada sitä protskua ja hiilaria niin paljon,
niin mä en ole oikein hirveästi ottanut mitään, mikä täyttää ylimääräisesti vattaa, koska se muutenkin se ruoasyönti on ollut vaikeaa, niin vitamin sun muut, mitä kasviksista voi saakka, niin otettu sitten pillereinä. Että ei hirveästi, mutta parsa lähinnä, parsakukkakaali, siinä paljon oikeastaan mitä mä oon käyttänyt. Dietillä sitten enäämpi, toki. Kun niistä saa syödä paljon ja niistä saa vähän kaloreita, niin dietillä ne on hyvä. Mutta offilla ei niin paljon. Ja on se tärkeää syödä jonkun verran kasviksia, kyllä, totta kai. Ja parsassa on muun muassa semmoisia antiestrogeenisia aineksia, että senkin takia. Ja muita tärkeitä syöpää estäviä yhdisteitä JME. Ja seuraava. Nykyisin terveydenhoitoalalla ja vaikkapa päihdehuollossa käytetään kokemusasiantuntijoita. Kokemusasiantuntija, hyvä nimikin. Kyllä en ole koskaan varmaan kuullut. Niin kuin näillä spekseillä mentäessä minusta Markoa voisi tituleerata aivan hyvin itseään pro-kehorakennuksen kokemusasiantuntijaksi. Expert by experience. Aika jännä sana. Ihan hyvä sana. Sitten tässä on mun alatalja-sarja. Mä teillä tuo... Kenen kanssa mä teen sen alatalia, niin tää on kaksinkertainen Suomen mestari täällä kehorakennuksesta. Sitten se lopetti, kun sanoi, että se on niin helppoa homma. Tuo Maijala Janne. Se kävi parit kisat ja lopetti siihen. Se aina hyvässä kunnossa oli. Mitähän tuossa rautaa mulla alataliassa? Onkohan montako 20? Onko siinä 100? Onko siinä 200 vähän tai jotakin? Ei se ole paljon. Mitähän tuossa on? Katsotaan näinkö paljon. Mitä siinä on rautaa? Tässä mä oon valmistautumassa johonkin kisaan kanssa tässä videolla. Me suortaan alatalia nivi. Mä en sen pyöri tästä. Eikö nyt se? Mitähän siinä on? Onko siinä 420? Onko 220 tai jotakin? No whatever. Näin siitä se enempää. Se pointti on siinä, että kovimmat kaverit kestää sitä dopia suuria määriä melko vähäisiä sivuvaikutuksia. Kun herkillä on elimistö sekaisin, kyllä toki on totta. Tämä on totta. Forme Bolone. Ensikleinen. Näyttää saavan vielä Kiinasta. Googlen mukaan. Okei. Tässä jos joku sitten kertoo, että kovimmat kestää dopia. Tuon on itsekin, tämä Solid 10 sanoo. Tuon on itsekin tajunnut vasta nyt korvaushoidossa. Helposti nuorempana itsekin hoin sitä, kyllä mäkin jos ja jos. Ensinnäkään noilla korvaushoidon annoksilla ainakaan mulla ei mitään vaikutusta lihaskasvuun. Ja tällä annoksella veriarvot on riskirajoilla. Se on just näin, että monella pelkästään korvaushoidon testitkin on niin heittelehtii kolesterolit sun muut ihan päin perästä. Tähän jos vetäisi jotain myrkkyä päälle, niin noutaja tulisi muutkaan mistään 500 mg viikko testomääristä. Kyllä, aivan. Se on varmaan tosi sulataa. Tässä sitten taas Sarmks vastaa. On kyllä peilin katsominen paikka, jos ei korvaushoitoannoksella ole mitään saatu aikaan. Ainakin itsellä tulokset tosi mukavasti ja aina muuttuja oli tuo korvaushoitoannos. Toki itsellä aika suuri korvaushoitoannos, 11 viikkoa. What? Annappa lääkärin nimi, kun kirjoittaa 11 viikkoa. Mä saisin 2 viikkoa, vaikka mä kuiruinasin 1 viikkoa. Se on, että ei millään pysty. Se on normaali 1-3 viikkoa normaali korvaushoito. Mun olisi lääkäri sanoi, että ei missään nimessä hän ei tohon ei mukaan ollenkaan. Kerran 2 viikkoa saatu, että ei viikkoa, mitään mahdollisuutta. Kukas lääkäri kirjoittaa noin paljon? Tässä on tuolla nyt noista testattasokki on semmoisen, että jos kontrollissa käydään, niin lopettaisi tuo. En tiedä. Vaikea sanoa, se oli niin henkilökohtaista. Joo, tuossa oli kysymys. Kauheita väittelyitä.
Joo, itse ymmärsin tuon postauksen, että Markon mielestä tuossa 926 veriltä oli oraalisen määrä. Sitä kautta maksasairaus ei minkään roinan kokonaismäärä. Kyllä se näin oli, että anatroleja meni liikaa ja venkkuja meni liikaa. Että se oli niin siinä mitään järkeä, että mun maksa ei vaan kestä niitä. Sen jälkeen ne jäikin pois. Oli ihan oikea ymmärrys postauksesta. Niin. Mennään seuraavalle sivulle. 676. Sori, kun tämä tulee tälleen vähän niin kuin välillä ei puhuta mitään, kun ajatus ei juokse, kun olisi pitänyt tosiaan nämä kysymykset ottaa erilleen ja vastailla silleen vähän sujuvammin, mutta mennään nyt näin. Seuraavaksi etsitään seuraava kysymys. Marko Savolainen, niin tää on taas tästä kukaan tuon Suomen kovin kehorakentajan juttu oli tossa. Mikä tekee nyt sitä? Joo, Mike varmaan nämä liittää nyt yhteen tästä, mutta Mikelle kyllä niinku tosiaankin respektiä tekee paljon näitä pätkiä hyvää muotoon. Tästäkin saa jonkunnäköisen järkevän toivottavasti tästä. Tämä on niin sekavasti tehty tämä meikäläisen juttu tällä kertaa. Joo, mä panin tuohon tosiaan, tänne on tuo Kona laittanut tuo, mä oon tuolla Apkoni, Elorana Timo on siellä järjestämässä tapahtumassa 2 seminaaria, sovittiin, että mä pidän siellä lauantain ja sunnuntaan, että tää heittää se vaiheessa siihenkin, että saat heittää sinne, tai siis sitä ideaa vähän, että mitä siellä voisi olla, tulkaa paikan päälle, että olisi päästä. Olisi 23-25 elokuuta taitaa olla. Mahtavaa, Make takas pistekseen kiinni. Joo, kyllä tässä aina kun pyyhittää. Make olisi mielenkiintoinen vieras podcastiin. Varmaan Miken kanssa otetaan, kun mä tuun viimeistään elokuussa Helsinkiin. Niin otetaan sitten varmasti otetaan Miken kanssa jonkunnäköinen pätkä. Tuossa vähän oli puhettakin, Mike mulle laitteli viesti, että otetaan kyllä varmpaa. Ja tässä on nämä mun kuvat. Mä en ole varma, olisikohan nämä 98 otettu nämä mun kuvat. Nämä on noin vuosi, olisiko ennen mun pahimpia loukkaantumisia. Sitten on 93 SM-video Bostoni. On siitä hirveästi aikaa. Tämä on vanha mies. Ollut forever mukana tässä hommassa. Se on jännä, kun alkaa olemaan niin kohta tulee ihmiset puhumaan, että hei, että mun pappa niin on reenassa samaan aikaan. Tässä tulee taas kysymys, miksi aikaa on hyvä. Eikös Make kuitenkin treenannut saman lihasryhmän kerran 4-5 päivän parhaina aikoinaan? Ihan hyvä frekvenssi siis, kovempi treenit tuo enempi kehitystä. Jos siitä vaan palautuu riittävän nopeasti. Makella ei palautumisen kanssa ongelmia ollut, vaikka tappotreenejä veti kohtuulta ihan tahtia. Mulla on ollut aika optimaalisen joka 5 päivä tehty. Mutta tosiaan vielä sitä reenistä sen verran, että oonhan mä reenannut kaikilla mahdollisilla tavalla. Että ei se pelkästään ollut sitä, että mä reenaan niinku vaan sen 106-8 sarjaa per lihasryhmä. Mulla on ollut semmoisia jaksoja pitkiä, että mulla on ollut kovempi viikko, ns. Kovempi viikko ja sitten kevyempi pumppiviikko, niin sanottu. Vaikka se pumppiviikko nyt oli kovempi kuin kova viikko, koska silloin tehtiin pitempää sarjaa. Se oli se kiertoharjoittelu yleensä. Jalkareeni saattoi olla semmoinen, että tehtiin 60 toistoa kyykkyä, ihan tappia, sitten 60 toistoa prässiä, 60 toistoa hakkia, 60 toistoa ojennusta. Kaikki ihan putkeen ja 3 kierrosta semmoista. Ja tosiaan, että mulla oli silloin kova viikko, keskimäärin oli niinku 4 liikettä ja 2 kovaa sarjaa per liike. Ensimmäinen puolustussarja ja toinen kevyemmällä painolla ylipuhtaasti vähän pitempi sarja. Ja eka sarja haettiin vähän enempi runtaamalla tai ei mitenkään epäpuhtaasti, mutta ei niinku mitään fiilistelyä, liiasta jännittelyä, vaan annettiin vähän kyytiä sille punkille.
Mistä on puhunut monta kertaa tuosta asiasta. Mutta tosiaan kaikenlaisia on reenannut 2 kertaa samaa lihasta päivässä. Aikanaan jo vuonna 90-91 taisi olla. Tästäkin mä oon puhunut joskus. Semmoinen kuin Vala Abdel Razak asui Oulussa, egyptiläinen, niin mä hyppäsin sen kelekkaan. Silloin ensimmäistä kertaa kuulin muun muassa insuliinista. Tai aika aikaisessa vaiheessa kuulin siitäkin, mitä se kertoo, miten Egyptissä pojat hoisi sitä hommaa. Niin sen kanssa reenattiin 2 samaliharyhmää niin 2 päivässä. Oli niin raskaammat aamulla ja kevyemmät liikkeet illalla. Että oon mä reenannut kaikella tavalla. Aikanaan mulle tuli kaikki jenkilejä, tuli flexia, muscle fitnessia, ne tuli kotia, kun mä asuin kotona. Ja aina kun siellä oli joku ohjelma, niin mä otin sen testiin ja vähän muunsin sitä, jos ei omasta mielestä ollut hyvä. Ja niin kokeilin kaikki mahdollista on kyllä melkein niin käyty läpi. Ja niin kuin, tärkeintä on löytää sitten itselle se juttu. Mikään valmentaja tai kukaan niin kuin muu henkilö ei pysty sulle oikein, jos ei se ole mikään Rännälä Jari, mitä on Suomessa ehkä yksi. Niin sun pitää löytää itselle se oma, sulle parhaiten sopiva tyyli ja tapa reenata. Ja mitäs mulla on muuta olisi tuossa. Tuossa oli kysymykset, oli tossa. Mut. Eipä tässä oikeastaan. Toivottavasti nyt jotakin saitte selvää. Tää oli vähän sekava. Sekava, kun mä en nyt saanut tai ehtinyt kautta jaksanut poimia kysymyksiä erikseen tuolta. Otetaan kenties parempi kuuletaan jossain. Ja mikäkös tosiaan tehdään varmaan jotakin silloin elokuussa viimeistään, jos ei aikaisemmin asiaa sinne isolle kirkolle. Jaha, mitäs mä muuta kertoisin? Ei kai mulla varmaan muuta vielä.